Noin. Niin. Mihin on menossa? Tää on paperia. Hyvä näin hakea sitä koisaa. Noin, hyvä. Näin vaan. Se menee näkö hyvin tästä. Itse tästä minä laitan aina tästä reunaa. Tosta ne otetaan tosta irti tosta. Kato, näin. Tätä on ollut ihan kiva tehdä ja tää on aika vaikeeta. Se mikä on hyvä, niin tässä on ollut hyvä opettaja tekemässä tätä näin ja neuvomassa. Aluksi tää hieman oli tosi pelottava, koska tää näytti pelottavalta. Mut sit kun mä kokeilin tätä, niin tää oli sitten, ei mua enää pelota niin paljon. Ja tää on ollut tosi hauskaa. No Miro, miltä se tuntuu tehdä tällaista nyt? Valta. Ja hauskaa. Tää tarkoittaa sitä, että tulee kärsivällisemmäksi, kun näitä paloja on aika kauan ja sitten missä leikkaamisessakin menee omaa aikaa. Niin kun laitan tätä kuparilankaa tähän, mikä sit juotetaan tähän vissiin kiinni. Kaksi tää näytti hirveän hankalalta. Sitten kun Mikko näytti, niin sitten mä tajusin, miten tätä tehdään. Juotetaan tasaisesti toisinpäin. Ota tilaa tuosta vielä. Noin. Hyvä. Näin vähän on. Sitten vaan kaikki vähän toisinpäin. Juotinnestettä laitetaan siksi lasipaloihin, että Tina pysyisi siinä paremmin kiinni. No niin, mä tajusin mitä pitää tehdä. Tolleen jokainen puolella. Missä mun tuo... Tämä mun työ on valmis. Mutta tätä oli tosi hauska tehdä. Mikko oli tosi kiva opettaja. Kun mä vien tän kotiin, niin mä laitan tän varmaan jonnekin roikkuun.